sai just viestin mun puhelimeen, että Nokia-areena on loppuun myyty! Kiitos kaikille, tää on sairas setti, että päästään tekemään teille tämmönen tapahtuma. Ja näissä Nokia-areena-tapahtumissa, YouTube All Stars-tapahtumissa mä oon aina tehnyt saman jutun. Ja se menee niin. Kun mä sanon S, te sanotte S. Kun mä sanon U, te sanotte U. Ja kun mä sanon S, te sanotte S. Onko selvä? S!